Koronavirus on todella paljon vaikuttanut mun yritykseen. Mä pääsääntöisesti kuvaan häitä ja myös matkustan ympäri maailmaa ja kuvaan videoita. Ja maailmat on tällä hetkellä kielletty, niin totta kai se vaikuttaa oman yrityksen toimintaan. Mutta samalla mä näen, että on paljon potentiaalia tässä ajassa. Mulla on edelleen toivo siihen, että, että tämänkin aikana tulee vain uusia mahdollisuuksia, mitä ei ollut olemassa ennen. Eli ei ole semmoinen toivoton olo ja samalla näkee, että kaupunki on tukemassa todella paljon meidän yritykset. Ja jos te et tiedä, niin tällä hetkellä Intoseinon sivustolla te voitte täyttää tämän lomake, mikä on todella helppo täyttää, ei mene kauan siihen. Ja on mahdollista saada jopa 2000 euroa tukemaan, että voit maksaa omia kustannuksia yrityksessä ja myös, että voisi mahdollistaa uusia projekteja, mitä voit tehdä sun firman kautta. Niin jos sä vielä täyttänyt sen lomake ja, ja hakenut sitä tukea, niin me ihmeessä Into sivustolle.